No hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Onpa kiva taas kuvata teille videota. Laitoin eilen mun YouTubeen päivityksen, että Janakkalasta löydettiin luita. Luun löytö tuli poliisin tietoon viime viikolla. Tutkinnanjohtaja vahvisti, että ensisijainen vertailukohde DNA-tutkimuksissa on selvittää, että onko kyseessä Saku Inomaa. Saku katosi Janakkalassa Tervakoskella 9 vuotta sitten. Ja tosiaan marjastaja löysi nämä luut. Jos kyseessä on Saku, niin mä toivon, että hänen äiti nyt saa sen rauhan, mitä hän on etsinyt monta vuotta. Hän on itse sanonut, että ei etsi enää Sakua, vaan etsii hänen ruumista. Toivon todella hänen puolesta, että hän saisi vihdoin tämän asian päätökseen, vaikka lopputulos ei ehkä ollut se, mitä kukaan olisi halunnut. Ja toisaalta tämä voi ehkä tuoda muiden kadonneiden läheisille ehkä jonkinlaista toivoa, että kyllä ehkä joskus läheisen voi vielä löytää. Toki ei se sitä tuskaa vie pois, mutta vie kuitenkin pois sen kysymyksen, että onko hän elossa vai ei. Mutta tosiaan tänään käydään lävitse Christopher Dansby ja Shane Walkerin katomistapausta. Tämä tapaus on todella surullinen, sillä tapaus on edelleen selvittämättä. Tämän päivän video on tehty tuttuun tapaan yhteistyössä Nextorin kanssa. Nextori haluaa nyt antaa sinulle ilmaisen 45 päivän kokeilujakson. Mene siis osoitteeseen www.nextori.fi/missäolen ja lunasta ilmainen kuuntelujakso. Huom, tarjous koskee vain uusia asiakkaita. Christopher Milton Dansby syntyi 30. maaliskuuta vuonna 1987. Hän asui äidin Alison Dansbyn ja isoveljensä Lavonin kanssa Harlemissa, New Yorkissa. Tapahtumien aikaan Christopher oli vain 2-vuotias, hänen veli Lavon oli 3-vuotias ja heidän äiti Alison oli 26-vuotias. Poikien isä, 46-vuotias Milton Robbins, työskenteli lentokonemekaanikkona ja hän asui Miamissa. Isä ei ollut kovin läheinen poikien kanssa. Christopheria kutsuttiin nimellä Choo Choo ja hänen veljensä Lavonin lempinimi oli Poncho. Christopher oli hyvin iloinen ja leikkisä lapsi. Hän rakasti hellyyttä ja hän halusi aina olla äidinsä lähellä. Christopherin isä kuvaili Christopheria komeaksi, kiharatukkaiseksi pojaksi. Alison, eli poikien äiti, kasvoi Martin Luther King Towerissa New Yorkissa, eli se on sellainen yhteisö, jossa asuu vähävaraisia ihmisiä. Alisonin äiti, Elizabeth, sekä hänen sukulaisia asui myös samassa kerrostalossa, joka sijaitsee 41 West 112 Streetillä. Christopher tiedettiin olleen todella läheinen perheensä kanssa. Hän tosiaan rakasti äitiään todella paljon ja heillä oli todella läheinen suhde, kuten aiemmin jo kerroin. Hän tykkäsi leikkiä pihalla ja leikkikenttä tai puisto, joka sijaitsi aivan heidän kerrostalon lähettyvillä, oli yksi hänen lempipaikoistaan. Christopher ja hänen perheensä asui samassa kerrostalossa kuin yksi pieni poika nimeltä Shane Walker. Ja ennen elokuuta 1989 nämä kaksi perhettä eivät olleet juuri koskaan puhuneet toisilleen. Shane Anthony Walker syntyi 7. joulukuuta vuonna 1987 ja hän myös asui tosiaan Harlemissa, New Yorkissa, yhdessä hänen äidin Rosalie Clover tai lempinimeltään Rosan kanssa. Rosa oli 35-vuotias kokki, joka työskenteli Columbia Universityssä. Shane oli vain 19 kuukautta vanha tapahtumien aikaan, eli elokuussa 1989. Rosa ei uskonut, tai hän eli siinä uskossa, että hän ei pystyisi saamaan lapsia.
Hänelle tuli siis täydellisenä yllätyksenä se, että hän oli raskaana. Hän kutsui pientä Shane-poikaansa hänen ihmepojaksi. Shanen isä oli 39-vuotias rakennustyöntekijä nimeltä James Walker, ja hän ei myöskään asunut Shanen ja Rosan kanssa, mutta joka ikinen torstai hän tuli käymään Rosan asunnolla ja antoi hänelle hieman rahaa ja jäi hetkeksi leikkimään poikansa kanssa. Yleisesti Shane oli todella iloinen lapsi, joka aina hymyili. Shane rakasti apinoita ja hänellä oli todella monta pehmonallea. Itse asiassa Shanella oli ikioma lemmikki apina nimeltä Jay. Ja aina kun James tuli käymään, eli Shanen isä, ruokkivat he yhdessä Shanen kanssa Jaytä. Shane oli samanlainen kuin Christopher. Äiti oli hänelle kaikki kaikessa ja hän halusi aina olla hänen lähellään. Shane pelkäsi myös todella paljon vieraita ihmisiä. Jos joku tuntematon tuli häntä kohtaan, niin hän alkoi huutaa todella lujaa. Hän ei myöskään tykännyt kävellä, vaan hänen äiti joutui häntä kantamaan useasti. Ja jos Rosa ei suostunut kantamaan Shaneä, alkoi hän itkeä ja huutamaan, kunnes äiti vihdoin nostaisi hänet syliinsä. Ja kuten aiemmin mainitsin, molemmat pojat asuivat siis samassa kerrostalossa, mutta Rosa ja Allison eivät ole koskaan törmänneet, tai ainakaan niin, että he olisivat jääneet keskustelemaan toistensa kanssa, eli he olivat toisilleen täysin tuntemattomia. Mutta outoa kyllä, Rosan veljen tyttö oli ollut ennen Allisonin ystävä, mutta ilmeisesti syystä tai toisesta heidän ystävyys oli päättynyt, mutta tosiaan molemmat perheet asuivat samassa kerrostalossa, jota kutsuttiin Tower 41iksi, joka tosiaan sijaitsi osoitteessa 41 West 112th Street. Martin Luther King Jr. -kerrostalot, missä nämä perheet asuivat, niin niillä on aika merkittävä rooli tässä tapauksessa. Joten on mielestäni tärkeää, että käydään hieman lävitse tätä paikkaa tarkemmin. Joten kuten sanoin, Martin Luther King Jr. -kerrostalot ovat tällainen kerrostaloyhteisö, joka sijaitsee New Yorkissa keskellä Harlemin kaupunginosaa. Amerikassa käytetään nimitystä Housing Project, ja nopeasti kerrottuna, niin kaupunki rakennuttaa tällaisen alueen, jossa on kerrostaloja vähävaraisille yksilöille ja perheille. Ja tämän yhteisön alkuperäinen nimi oli Stephen Foster, ja nämä rakennukset valmistui vuonna 1954, mutta nimi muutettiin myöhemmin tosiaan Martin Luther King Jr.iksi sen jälkeen, kun hänet salamurhattiin vuonna 1968. Tähän yhteisöön rakennettiin tosiaan kerrostaloja, ja jokainen kerrostalo oli 14-kerroksinen. Harlem ei tosiaan ollut kovin turvallinen kaupungin osa vuonna 1989. Rikosaste oli todella korkea, mutta yleensä nämä yhteisöt ovat aika turvallisia, mutta silti kerrostaloissa oli jonkin verran rikollisuutta. Henkilöt, jotka asuivat näissä taloissa, eivät yleensä tunteneet toisia asukkaita kovin hyvin. Onhan jokaisessa kerrostalossa hirveästi asukkaita ja jokainen piti vähän niin kuin huolta omista asioistaan. Muutenkin vuonna 1989 New York oli aika epävakaa kaupunki. Rosa eli Shanen äiti kommentoi myöhemmin, että naapurustossa oli paljon aineiden käyttäjiä, eli narkkareita, jotka jopa joskus juoksivat alasti naapurustossa. Silti, vaikka oli näitä aineiden käyttäjiä,
Asukkaat yrittivät elää oma elämää ja kasvattaa lapsiaan. Moni vanhempi viihtyikin päivisin lastensa kanssa ulkona, sillä kerrostalojen lähettyville oli rakennettu oma leikkikenttä tai leikkipuisto. Ja tämä oli sama paikka, jossa Christopher tykkäsi viettää aikaa, ja myös Shane vietti useita hetkiä juuri tuossa puistossa. Tämä puisto sijaitsi 113 Street ja Lennox Avenuessa. Se oli perinteinen leikkipuisto, jossa oli leikkitelineitä ja erilaisia keinuja. Puistossa oli muutama penkki ja koko puistoa ympäröi aita ja puistoon oli muutama erillinen sisäänkäynti. Ja pari näistä sisäänkäynneistä vei suoraan näihin kerrostaloihin, jossa pojat asuivat. Ja yksi sisäänkäynti vei Lennox Avenuelle, joka on erittäin vilkas tie. Tässä aidassa oli myös tapahtumien aikaan reikä, josta lapset pääsivät sisään ja ulos. Mutta nyt kun meillä on parempi käsitys alueesta, niin hypätään siihen hetkeen, kun pojat katosivat. Aloitetaan Christopherin katomisesta. Kaikki sai alkuunsa 18. toukokuuta 1989. Allison vei hänen molemmat pojat Christopherin ja Lavon leikkimään tänne puistoon. Ja tosiaan tämä oli jotain, mitä he tekivät vähintään kerran viikossa. Pian Allisonin äiti Elizabeth sekä hänen täti Carolyn ja Carolynin 7-vuotias poika Elton saapui puistoon ja hetken kuluttua tuli myös pari muuta sukulaista. Oli todella lämmin kesäpäivä, mutta silti puisto oli täynnä ihmisiä. Puistossa oli 5 aikuista, jotka vartioivat Christopheria sillä välin, kun hän leikki muiden ikäisten lasten kanssa. Hänen lempiasia puistossa oli liukumäet, mutta hän oli siihen suurempaan liukumäkeen liian pieni, joten hänen äiti Allison laski hänen kanssaan muutaman kerran. Yhdessä vaiheessa Christopher leikki puistossa 10-vuotiaan tytön ja 5-vuotiaan pojan kanssa. Christopherilla oli todella hauskaa. Mikään ei vaikuttanut epätavalliselta, oli kuin mikä tahansa muu päivä puistossa. Sitten aikuiset miettivät keskenään, että joku heistä voisi käydä hakemassa lähikaupasta jotain juotavaa ja syötävää. Joten kellon lyödessä 18.30 Allison päättää, että hän käy pikaisesti hakemassa välipalaa pienestä lähikaupasta, joka sijaitsi 118 Streetissä. Hänellä ei ollut mukana Christopherin vaunua, joten hän pyysi äitiään ja tätiään vahtimaan häntä sillä välin, kun hän käy pikaisesti kaupassa. Allison antoi pojalleen hallin ja pusun poskelle ja sanoi, että hän palaa ihan kohta takaisin. Christopher katsoi äitiään ja sanoi, rakastan sinua, äiti. Sitten Allison lähti kauppaan. Allisonin äiti, Elizabeth, oli nähnyt, kuinka Christopher ja Elton leikkivät punaisen pallon kanssa puiston takaosassa. Mutta, outoa kyllä, Allison ei ollut tuonut punaista palloa lapselleen, mutta niin ei ollut kukaan muukaan. Joten heti hän oli hämillään, että mistä pojat saivat tämän punaisen pallon. No, kellon lyödessä 19. Allison palaa kaupasta takaisin puistoon, mutta hän ei nähnyt hänen poikaa. Hän kysyi saman tien äidiltään, että missä Christopher on, ja Elizabeth vastasi, että tuolla hän on jossain. Allison ei heti löytänyt Christopheria, joten hän alkoi katsella tarkemmin ympärilleen. Ja siis mä en voi edes kuvitella tätä tunnetta, mitä Allison joutui kokemaan tuossa hetkessä. Ihan hirvittävää. Mutta niin, Elizabeth, eli Allisonin äiti, oli tosiaan puhunut yhdelle tuttavalleen muutama minuutti sitten, eli juuri ennen kuin Allison palasi kaupasta. Elizabeth oli viimeinen aikuinen, joka näki Christopherin. Myöhemmin selvisi, että tosiaan yksi silminnäkijä oli nähnyt Christopherin leikkivän kahden toisen lapsen kanssa.
Nämä olivat juuri ne samat 10-vuotias tyttö ja 5-vuotias poika, joista kerroin hieman aiemmin. Allison näki Carolinen ja hän kysyi häneltä, että oletko sinä nähnyt Christopheria? Ja hän sanoi, että juuri sekunti sitten näin hänet. Kaikki muut lapset olivat lähellä, mutta Christopheria ei löydetty mistään. Vaikutti siltä, että hän oli siellä hetki sitten ja seuraavana hetkenä hän ei enää ollut. Ja totta kai, kun minuutit kului eikä Christopheria näkynyt missään, Allison alkoi panikoimaan. Hän ja hänen perhe alkoivat huutelemaan Christopherin nimeä ja yritti etsiä häntä, mutta turhaan. Kun he tajusivat, ettei Christopher ole puistossa, Allison soitti hätäkeskukseen ja ei menisi kauan, niin poliisipartio oli jo puistossa. Ja he kyselivät ihmisiltä, että onko kukaan nähnyt Christopheria tai onko kukaan nähnyt mitään epäilyttävää puiston lähialueella. Myöhemmin samana päivänä poliisit alkoivat koputtaa lähellä asuneiden ihmisten oville ja he jopa tarjosivat rahaa tiedosta, joka toisi Christopherin takaisin kotiin turvallisesti. Mutta koska tämä yhteisö oli todella iso ja asukkaita oli monta tuhatta, niin tämä ei ollut mikään helppo tehtävä. Illalla poliisit päätti, että on aika pyytää helikopteri apuun, joten helikopteri lensi alueen ja puiston yli etsiessään Christopheria. Etsintäaluetta laajennettiin ihan hirveästi, mutta kuten sanoin, koska alue oli todella suuri, oli tämä haastava tehtävä. Tutkijat pelkäsi, että Christopher olisi lähtenyt kävelemään kohti Harlemin jokea. Ja ei mennyt kauan, niin sukeltajat kävivät sen joen naaraamassa, mutta he eivät löytäneet Christopheria tai merkkejäkään hänestä. Allison antoi poliiseille joitain Christopherin vaatteita, että vainukoirat saisi hajun ja että he ehkä voisivat seurata hänen viimeisiä askeleita. Ja nämä koirat saivat vainun puistosta ja he lähti seuraamaan sitä jälkeä. Jälki kuitenkin loppui Lennox Avenue 110. Tunnit kuluivat eikä Christopheria löydetty. Hänen perhe oli tietysti aivan shokissa ja huolestuneita. Pian ilta muuttui seuraavaksi aamuksi, mutta Christopher oli edelleen kateissa. Seuraavana päivänä Christopherin serkku Elton näki Christopherin koulussa. Heidän koulu sijaitsi aivan heidän kodin vastapäätä. Ja Elton oli leikkinyt koulun pihalla koulupäivän jälkeen, kun hän näki Christopherin kävelemässä miehen kanssa. Elton sanoi, että Christopherilla oli samat vaatteet kuin eilen, eli ne, mitkä hänellä oli päällään puistossa. Elton juoksi koulun sisälle ja löysi rehtorin, ja rehtori soitti sitten poliisit paikalle. Elton kertoi poliiseille, että tämä mies, joka käveli Christopherin kanssa, oli noin 180 senttimetriä pitkä, afroamerikkalainen ja hänellä oli rastahiukset sekä viikset. Mies oli iältään noin 25-30-vuotias. Ja jälleen vainukoirat tuotiin alueelle, mutta ne eivät saaneet vainua Christopherista. Ja koska kyseessä on pieni lapsi, eli tämä Elton, joka näki tämän miehen, niin tämähän ei ole 100-prosenttisen varma havainto. Ja valitettavasti tämä havainto ei tuottanut tuloksia. Poliisit kuitenkin jatkoivat tutkimuksiaan ja he julisti Christopherin kadonneeksi henkilöksi. Christopherin katomisen jälkeen hänen isä Milton lensi New Yorkiin Floridasta tavataakseen tutkijat. Hän ei siis ollut New Yorkissa hänen poikansa katomisen aikaan. Poliisi kuulusteli tietysti isää, mutta he saivat vankan alibin ja pystyi sulkemaan hänet pois epäiltyjen listalta. Ja kuten yleensä, Christopherin katomisen jälkeen alkoi huhumylly pyörimään. Monet epäili Allisonia oman poikansa kidnappauksesta ja osa sanoi, että hän möi oman lapsensa
saadakseen huumausaineita. Allison on myöntänyt, että hänellä oli ongelmia aineiden kanssa nuorempana, mutta kun Christopher katosi, oli hän ollut kuivilla monta vuotta. Allison tunsi itsensä nöyrytetyksi ja häntä hävetti se, että moni ajatteli, että kuinka huono äiti hän on, että hän ei katsonut lapsensa perään, jonka myötä hän katosi. Allison vakuutti myös, että hän ei koskaan tekisi mitään pahaa lapsilleen. He ovat ja oli hänelle kaikki kaikessa. Allisonille tehtiin sitten valheenpaljastuskoe, jonka hän läpäisi. Mutta poliisi kuitenkin sanoi, että tulokset olivat epäselviä. Mutta kuten tiedämme, niin valheenpaljastuskokeet eivät ikinä ole 100% varmoja. No, päivät muuttui viikoiksi ja viikot kuukausiksi. Perhe odotti, että Christopher löydettäisiin, mutta näin ei tapahtunut. Sitten 3 kuukautta myöhemmin tragedia iski jälleen. 10. elokuuta 1989 oli jälleen lämmin kesäpäivä New Yorkissa ja Rosalla oli 2 päivän vapaat töistä. Hän päätti viedä lapsensa Shanen ulos leikkimään viereiseen puistoon. Ennen sitä he menivät viereiseen kauppaan hakemaan välipalaa Shanelle, jonka jälkeen he kävelivät tähän puistoon. Mä en tiedä miten, mutta Rosalla ei ollut hajuakaan siitä, että Christopher oli kadonnut samasta puistosta 3 kuukautta aiemmin. Ja tämä jäi minua vaivaamaan, että miten hän ei ollut tietoinen, mutta toki sosiaalista mediaa ei ollut tuohon aikaan. Christopherin kasvoja ei näytetty uutisissa, mutta poliisit oli käynyt koputtamassa asukkaiden oviin ja kysellyt, onko kukaan nähnyt Christopheria. Mutta ehkä Rosa ei vaan yksinkertaisesti ollut juuri tuona ajankohtana kotona. Ja kuten sanoin, hän työskenteli kokkina, joten voi olla, että tämä tieto vaan meni häneltä ohi kokonaan. Tai sitten hän oli tietoinen, että nuori poika oli kadonnut, mutta hän ei tiennyt, että tämä nuori poika oli kadonnut juuri heidän puistosta. Ja jos hän olisi tiennyt, mitä oli tapahtunut tuolloin toukokuun 18. päivä, en usko, että hän olisi vienyt pientä poikaansa siihen puistoon uudelleen. No, puistossa oli jälleen paljon porukkaa. Moni vanhempi oli juuri päässyt töistä kotiin ja he halusivat mennä ulos viettämään kesäiltaa puistoon. Shanella oli yllään sininen ja valkoinen teepaita, vaaleat farkut ja valkoiset tennarit. Hänen hiuksensa oli letitetty ponnariin. Hieman ennen 17.00 Rose istui puiston penkillä ja hän söi mansikkajäätelöä ja katsoi, kuinka hänen poika leikki puistossa. Ei menisi kauan, niin 2 lasta käveli hänen luo. 10-vuotias tyttö ja hänen 5-vuotias veli. He kysyivät Rosalta, saisiko Shane leikkiä heidän kanssaan. Rosa ihmetteli, että miksi he halusivat leikkiä niin paljon nuoremman lapsen kanssa, koska Shane ei osannut edes ihan kunnolla puhua. Joten Rosa sanoi lapsille nätisti, että menkää etsimään omanikäisiä lapsia, keiden kanssa leikkiä. No, lapset kuitenkin sanoi Rosalle, että ei heitä haittaa, että Shane on heitä nuorempi. Rosa antoi sitten heille luvan leikkiä Shanen kanssa. Ja tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän koskaan oli antanut Shanen leikkiä muiden tuntemattomien lasten kanssa. Kun Rosa katsoi vierestä, kun lapset leikki, mies, jolla oli käsi paketissa, istahti hänen viereen penkille ja alkoi keskustella hänen kanssaan. Hän puhui siitä, kuinka paljon rikollisuutta on alueella ja että se ei enää ole niin turvallinen ympäristö lapsille. Hän myös mainitsi, että pieni lapsi oli siepattu alueelta muutama kuukausi taaksepäin ja hän sanoi vielä, että pahoja asioita tapahtuu nykyään lapsille.
Mies alkoi sitten esittelemään Rosalle hänen arpia, mitä hänellä oli ihollaan. Rosa käänsi katseen ja katsoi näitä arpeja, mitä miehellä oli, ja tämä mies selitti, että hän oli saanut ne tappeluista. Hän katsoi tätä miestä vain muutaman sekunnin ajan, kunnes käänsi katseensa takaisin Shaneen ja lapsiin. Hän näki, että lapset olivat poissa. Heti kun hän nousi ylös ja alkoi tutkiskella puistoa, niin noin 3 minuutin kuluttua hän näki nämä 2 lasta, 10-vuotiaan tytön ja 5-vuotiaan pojan, jotka olivat olleet Shaneen kanssa. He olivat menneet sen aitauksen reijän lävitse ja Rosa pysäytti heidät ja kysyi, että missä Shane on. Lapset kertoi Rosalle, että Shane jäi leikkipuistoon. Tässä vaiheessa Rosa alkoi panikoimaan ja hän alkoi juosta puiston ympäri ja huusi Shanen nimeä. Muut ihmiset huomasi totta kai, että Rosa etsi lastaan ja he alkoivat etsiä myös Shaneä hänen kanssaan, mutta kukaan ei nähnyt häntä. Rosa päätti sitten soittaa poliisit ja he saapui nopeapuistoon ja alkoi myös etsimään pientä poikaa. Ja samoin kuten Christopherin katoamistapauksessa, poliisit alkoivat koputtaa oviin ja kysellä, että onko kukaan nähnyt pientä poikaa. Ja he yrittivät myös löytää silminnäkijöitä, jos joku olisi nähnyt jotain. He etsiskelivät koko puiston lävitse. He katsoi jokaisen roskalaatikon läpi ja he kävi jokaisen kerrostalon kellarit ja ullakot lävitse, mutta Shaneä ei näkynyt missään. Kun alkoi pimenemään, Rosa joutui lähtemään kotiin ilman Shaneä. Virkavalta toi kerrostalon pihaan valkoisen pakettiauton, jonne ihmiset sai tulla kertomaan havaintoja, jos sellaisia oli. Ei menisi kauan, niin poliisi piti tiedotustilaisuuden ja he kertoi, että he etsivät miestä, joka oli afroamerikkalainen, 19-24-vuotias ja 180 cm pitkä, ja hänellä oli keltainen teepaita ja farkut. Mistä poliisi oli saanut tämän tiedon, en tiedä. Uskon kuitenkin, että joku oli nähnyt tämän epäilyttävän miehen Shaneen katoamisen aikoihin puiston lähettyvillä, ja että tämä on juuri se, jota poliisi nyt etsii. Ja yksi mielenkiintoinen asia, mitä ei ehkä tänä päivänä nähdäkään, ei ainakaan Suomessa, niin poliisit laittoi heidän autojen katolle sellaiset isot kaiuttimet, josta he sitten kuuluttivat Shaneen nimeä ympäri New Yorkia. Ja samalla he sanoi, että jokainen, jolla on mitään tietoa, tulisi esille poliiseille. Ja itse asiassa Christopherin äiti Allison sai tiedon Shaneen katoamisesta juuri näistä kaiuttimista. No, poliisit oli joka ikinen päivä Rosan luona ja he jopa jäljittivät hänen puhelut. Sitten vihdoin ja viimein poliisi löysi nämä 2 lasta, 10-vuotiaan tytön ja 5-vuotiaan pojan, jotka leikkivät Shaneen kanssa juuri ennen hänen katoamistaan. He kuulivat heitä ja heidän vanhempiaan. Lapset kertoivat poliiseille, että he leikkivät Shaneen kanssa ja sitten, kun he käänsivät hetkeksi katsettaan, Shane oli poissa. Molemmat lapset kertoi, että he eivät nähneet, että kukaan olisi vienyt Shaneen pois puistosta, eikä heillä ollut hajuakaan, minne päin Shane meni. Ja näiden kuulustelujen jälkeen poliisi päätteli, että näillä lapsilla tai heidän vanhemmillaan ei ollut mitään tekemistä Shaneen katoamisen kanssa. Ja tämä mies, joka oli puhunut Rosan kanssa penkillä, niin hänet myös löydettiin ja häntä kuulusteltiin, mutta hänelläkään ei ollut mitään tekemistä Shaneen katoamisen kanssa. Muutaman päivän kuluttua Rosa sai todella erikoisen puhelun. Tuntematon henkilö soitti Rosan puhelimeen ja sanoi hänelle, että Shane on haudattu autiotaloon, joka pian menisi maan tasalle.
Tämä talo sijaitsi 113 Street ja Lennox Avenuella. En tiedä tarkkaa ajankohtaa, mutta jossain vaiheessa poliisi itse asiassa määräsi tälle talolle purkutuomion, mutta Shaneä ei löydetty tästä talosta. Ja tätä tuntematonta soittajaa ei myöskään koskaan saatu jäljitettyä. Yhdessä vaiheessa Shanen isä vietiin valheenpaljastuskokeeseen ja hän kertoi, että hän läpäisi kokeen. Mutta poliisi sanoi, että kokeen tulokset olivat epävarmoja. Mutta kuten edelleen tiedämme, niin tämä on aika yleistä. Yksi asia, mikä tekee tässä tapauksesta todella oudon, on se, että Christopherin ja Shanen tapaukset ovat melkeinpä samanlaisia. Aluksi tutkijat eivät uskoneet, että nämä kaksi tapausta liittyy toisiinsa millään tavalla. Myöhemmin he alkoivat huomata, että näillä kahdella tapauksella on todella paljon samoja piirteitä. Muutaman päivän kuluttua tästä, eli elokuun 14. päivä, poliisi piti tiedotustilaisuuden, jossa he sanoi, että Christopherin ja Shanen tapaukset liittyy todennäköisesti toisiinsa. Poliisit myös sanoi, että molemmat pojat olivat todennäköisesti siepattu tuntemattoman henkilön toimesta, ja he pyysi yleisöltä tietoa tapahtuneesta. Ja jos jollain olisi mitään tietoa, joka auttaisi poliisia löytämään pojat, tiedonantaja saisi $3,000, joka oli siihen aikaan aika suuri summa. Ja tutkijat sanoi myös, että on erittäin epätodennäköistä, että lapsi katoaa jättämättä mitään jälkiä, ja että pojat olivat ulkonäöllisesti erittäin samannäköisiä. Ainoa eri asia heissä oli se, että toisella oli letit hiuksissa. Se myös oli todella outoa, että pojat asuivat samassa kerrostalossa, ja tosiaan pojat katosivat juuri samasta puistosta. Ja jos tämä ei olisi tarpeeksi outoa, niin molemmat pojat katosivat torstaipäivänä ja samoihin aikoihin. Christopher katosi 19.00, about. Shane katosi 17.00. Ja molemmat pojat nähtiin leikkivän kahden muun lapsen kanssa. 10-vuotiaan tytön ja 5-vuotiaan pojan kanssa ennen heidän katoamistaan. 5 päivää Shanen katoamisen jälkeen poliisipäällikkö Ronald Fenrich vahvisti, että nämä kaksi lasta, jotka leikkivät Christopherin kanssa ennen hänen katoamistaan, olivat juuri nämä samat, jotka leikkivät Shanen kanssa ennen kuin hän katosi. Ja pakko sanoa, että kun katsoin tähän tapaukseen liittyvän sarjan, niin yksi henkilö, joka oli mukana tekemässä tätä sarjaa, sanoi, että nämä lapset eivät olleetkaan samoja. Että sarjan tekijät olivat lukeneet poliisiraportin lävitse, eivätkä he löytäneet tästä mitään tietoa. Mutta tämä tieto tuli tosiaan suoraan poliisipäälliköltä vuonna 1989, joten on mahdollista, että tämä tieto on ajan saatossa kadonnut tai hävinnyt tai jotain vastaavaa. Mutta tosiaan poliisi sanoi, että molempia lapsia on kuultu, eikä heillä ole mitään tekemistä poikien katoamisen kanssa, ja heidän vanhempiaan kuulusteltiin uudelleen, ja heidät pystyttiin poistamaan epäiltyjen listoilta. Poliisi myös uskoi, että nämä kaksi miestä, jotka olivat olleet tapahtumapaikalla poikien katoamisen aikaan, niin heillä oli jonkinlainen suhde keskenään. Oliko ne veljeksiä tai serkkuja vai muuten vain samannäköisiä, ei tiedetä. Mutta on myös mahdollista, että he kuuluu johonkin isompaan ryhmään, jotka esimerkiksi siepaa lapsia ja myy niitä eteenpäin. Molempien poikien äidit sanoi, että heidän lapset eivät ikin maailmassa lähtisi tuntemattoman miehen mukaan, ellei heitä yritetty jollain tavalla houkutella mukaan ensin. Shanen äiti Rosa uskoo,
että sieppaaja puhui näille kahdelle sisaruksille, eli tälle 10-vuotiaalle tytölle ja 5-vuotiaalle pojalle. Ja että hän jollain tavalla sai heidät uskomaan, että Shane oli esimerkiksi hänen poika, ja että he ei saa kertoa kellekään, jos hän ottaa hänet syliin ja juoksee. Sitten Christopherin äiti Allison uskoo, että joku käytti tätä punaista palloa houkuttimena. Eli muistatteko te sen punaisen pallon, joka löytyi puistosta? Niin, että joku olisi heittänyt tämän pallon Christopherille ja pyytänyt häntä tuomaan sen pallon takaisin. Ja tämän jälkeen ottanut hänet kiinni ja lähtenyt karkuun. Ja kuten aiemmin mainitsin, kukaan ei tiennyt, kenelle tämä pallo kuului, ja mitä pahinta, poliisi ei koskaan taltioinut tätä punaista palloa. En tiedä miksi. Lennox Avenuen katu oli todella vilkas tie. Autoja tuli ja meni, joten sieppaaja pystyisi huomioimatta hypätä jonkun auton kyytiin lapsi sylissä, eikä kukaan huomaisi. Ja molempien poikien äidit uskoo, että sieppaaja piti lasten suusta kiinni, koska molempien poikien tiedettiin olevan todella herkkiä. Ja jos he pelkäisi, he alkaisivat itkeä. Ja jos he itkisivät, ihmiset katsoisivat heitä päin. Tutkinta kuitenkin jatkui, ja koska vaikutti siltä, että pojat katosivat kuin tuhka tuuleen, poliisin oli pakko tarkistaa joka ikinen vihje tarkasti. Ja vuonna 1980 kameroita ei ollut joka kadun nurkalla, kuten nykypäivänä, joten sekin vaikeutti poliisin työtä merkittävästi. Poliisit uskoi aluksi, että joko sarjamurhaaja tai pedofiili vei lapset. Ja tämän myötä he kuulustelivat satoja paikallisia rikollisia, mutta ketään ei koskaan epäilty poikien sieppauksesta. Se oli myös outoa, että kukaan ei koskaan ottanut yhteyttä poikien perheisiin pyytääkseen esimerkiksi rahaa heidän paluusta. Joten tämähän tarkoitti sitä, että kidnappaus Lunnaista pystyttiin pois sulkemaan. Rosa toivoi epätoivoisesti vastauksia. Hän oli niin sydänsärkynyt, että hänen ainoa lapsensa oli edelleen kateissa, eikä kenelläkään ollut vastauksia. Rosa oli valmis tekemään mitä tahansa saadakseen vastauksia. Yhdessä vaiheessa hän meni televisio-ohjelmaan nimeltä Geraldo, jossa hän puhui ennustajan kanssa. Ennustaja sanoi Rosalle, että espanjalainen mies, jolla oli maasturi, vei Shanen ja myi hänet rikkaaseen perheeseen Philadelphiaan. Ja ennustajan mukaan Shane pääsi todella rakastavaiseen kotiin ja että Shane on oppinut soittamaan pianoa. Mutta miten tämä voisi auttaa Rosaa? No, kuten tiedämme, ennustajat ovat olleet apuna poliiseille monta vuosikymmentä, mutta kuten myös tiedämme, niin niihin ei aina voi luottaa. On monia, jotka esittää, että heillä on tietoa ja taitoa, mutta itse asiassa kaikki, mitä ne sanoo, on täyttä paskaa. Mutta siis, mitä sinä teet tämän tiedon kanssa ja miten sä viet tämän eteenpäin, jos siinä olisikin ollut jotain perää? Ja jos siinä olisi ollut jotain totuuden perää, niin sehän voisi pahentaa tätä asiaa. Jos vaikka tämä tieto kerrottaisiin medialle ja tämä mahdollinen perhe näkisi tämän uutisen, niin nehän lähtisi karkuun Shanen kanssa saman tien. Toinen teoria oli, että New Yorkissa 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa oli sellainen kultti nimeltä Satanic Panic Frenzy. En lähde tätä asiaa enempää avaamaan, mutta siis moni uskoi, että tämä kultti sieppasi lapsia ja käytti niitä heidän rituaaleihin. Ja tutkijat saivatkin satoja vihjeitä siitä, että tämä kultti piti jonkinlaista rituaalia juuri niihin aikoihin, kun nämä pojat katosivat. Joten he uskoivat, että on mahdollisuus, että pojat siepattiin juuri tämän takia. Mutta poliisi pystyi loppupeleissä kertomaan, että tällä kultilla ei ollut mitään tekemistä poikien katomisen kanssa.
Vuoteen 1991 mennessä poliisi oli tutkinut yli 500 vihjettä ja osa vihjeistä tuli jopa eri maista. Mutta kuten tiedämme, ne eivät johtaneet mihinkään. Tammikuussa vuonna 1991 nuoren pojan ruumis löydettiin ja sen koko viittasi siihen, että se voisi olla Christopherin. Se löydettiin metsiköstä noin 50 kilometrin päässä New Jerseystä, mutta jalanjälkien perusteella pystyttiin toteamaan, että tämä ruumis ei ollut Christopherin. Christopher ja Shane on edelleen kateissa. Christopherin isä, Melton, muutti loppupeleissä Miamista Harlemiin ja hän haki huoltajuutta Christopherin pikkuveljestä Levonista. Ja tietysti tämä asia oli hyvin traumaattista aikaa Levonille. Levon nukkui veljensä sängyssä hänen katomisen jälkeen, joka on niin sydäntä särkevää. Shanen äiti Rosa oli ihan rikki. Hänen sisko Barbara pelkäsi, että Rosa tekee itselleen jotain, joten Barbara muutti siskonsa luokse hetkeksi asumaan, että pystyisi pitämään häntä silmällä. Rosa yritti myöhemmin saada toisen lapsen, mutta hän ei raskautunut. Vuonna 1991 hän yritti adoptoida lapsen, mutta häntä ei hyväksytty, joka tietysti vaikutti hänen mielenterveyteen vielä enemmän. Ja näiden asioiden lisäksi hän taisteli rintasyöpää vastaan 2 kertaa. Vuonna 1997 hän taisteli vakuutusyhtiön kanssa ja huomattiin, että 7 viikkoa ennen Shanen katoamista Rosa oli hommannut Shanelle henkivakuutuksen ja hän yritti sitten Shanen katoamisen jälkeen saada nämä rahat vakuutusyhtiöltä. Mutta he kieltäytyi, koska Shane ei ollut menehtynyt, hän oli vain kateissa. Poliisi kiinnostui tästä asiasta, mutta hän selitti heille, että hän hommasi tämän henkivakuutuksen ennen heidän reissuaan Disney Worldiin, sillä hän pelkäsi, että lentokone tippuisi maahan, millä he lensivät sinne Disney Worldiin. Poliisit pitivät Rosaa silmällä, mutta loppupeleissä he antoivat tämän asian olla. Rosa on kertonut, että hän näkee edelleen Shanen unissaan, ja unissaan Shane huutaa äidinsä perään, että äiti, ole kiltti ja tule etsimään minut. Tuo oli niin hirvittävää lukea, mä en voi edes kuvitella, että mitä hän käy ja kävi lävitse. Mutta tosiaan, joka joulu hän koristeli hänen asuntoaan ja joulukuuseen hän laittoi Shanen kuvia. Hänen asunto on tänä päivänä täynnä Shanen kuvia ja jopa kuvia siitä, että miltä hän näyttäisi tänä päivänä. Allison, eli Christopherin äiti, on nykyään isoäiti ja hän työskentelee sairaanhoitajana. Hän kuvailee lapsensa katoamista painajaisena, josta ei voi herätä. Hän myös sairastaa todella vakavaa masennusta. Hän kuitenkin sanoo, että yrittää pysyä vahvana Lavonin ja hänen lapsen lapsien vuoksi. Allison ei enää asu samassa kerrostalossa, mutta hänen äiti asuu. Ja joka vuosi kerrostalon asukkaat pitävät sellaisen muistohetken kadonneille pojille. Vaikka tämänpäiväinen tapaus käsittelee Christopheria ja Shanea, halusin kuitenkin kertoa vielä, että on mahdollista, että tähän tapaukseen liittyy 3. lapsi. Andre Bryant on Timothy Bryantin ja Monique Rivieran poika. Vuonna 1989 Timothy oli 24-vuotias ja Monique 22-vuotias. Moniquen sisko Simone sanoi, että Monique oli ihana ihminen. Kaikki, jotka tunsivat hänet, rakastivat häntä. Hänen lapsensa olivat hänelle kaikki kaikessa. Pariskunnalla oli 3 poikaa. 6-vuotias Timothy Jr., 4-vuotias Thomas ja 6 kuukauden ikäinen Andre. Perhe asui Madison Streetillä Bushwichissa, Brooklynissa, New Yorkissa. Simone muisteli, että Andrew oli suloinen pieni vauva.
Hän oli hiljainen ja hänellä oli paljon hiuksia ja suuret kasvot. Simon sanoi, että Monique oli hyvä ja suojelevainen äiti. Hänen lapsensa tulivat aina ensin. 28. maaliskuuta 1989 Monique ja hänen poikansa lähtivät asunnostaan ja lähtivät kävelylle. Kävelessään he kohtasivat kaksi naista autossa. Naiset nousivat ulos ja lähestyivät Moniquea. He puhuivat hänen kanssaan, hänen pojistaan, ja pian he kutsuivat hänet ja hänen poikansa Andrewn mukaan lounaalle McDonald'siin, ja he lähti heidän mukaan. Naiset ajoivat Moniquen ja hänen poikansa McDonald'siin. Siellä naiset näyttivät olevan hyvin kiinnostuneita Andresta. He kumpikin koskettelivat häntä ja puhuivat hänelle. Sen jälkeen he vakuuttivat Moniquen lähtemään ostoksille heidän kanssaan Green Acres-ostoskeskukseen Valley Streamissä Long Islandilla. Nelikko meni Canadians-nimiseen kauppaan, josta Monique osti itselleen hieman vaatteita. Sitten he menivät toiseen kauppaan, josta naiset ostivat hänelle housut ja paidan. Sitten he veivät hänet ja hänen poikansa takaisin kotiin. Timothy oli huolissaan, kun Monique tuli kotiin ja kertoi, että hän oli käynyt ostoksilla kahden naisen kanssa. Hän ihmetteli, että miksi hän sai heiltä vaatteita. Hän ei ymmärtänyt, että miksi he ostivat hänelle vaatteita, koska hänellä oli myös oma rahaa. Hän kysyi, mitä hän teki heidän kanssaan. Sitten Monique sanoi, että hän tuntee heidät, sillä he kävivät yhdessä yläastetta. Monique jatkoi ja kertoi, että he kutsuvat hänet seuraavana päivänä ostoksille heidän kanssaan galleria-ostoskeskukseen White Plainsissa New Yorkissa. Timothy oli huolissaan siitä, että hän menisi taas heidän kanssaan, mutta Monique käski häntä olemaan huoletta. Maaliskuun 29. päivä kello 14. Naiset soittivat Moniquelle kulman takana olevasta yleisöpuhelimesta ja pyysivät häntä tulemaan ulos tapaamaan heitä. Kun hän pääsi heidän autolleen, joka oli pysäköitynä hänen kerrostalonsa eteen, he sanoivat hänelle, mene takaisin sisään ja tuo Andre. Me haluamme hänet mukaan. Monique meni takaisin asuntoon ja kertoi siskolleen Patricialle, joka oli jäänyt lapsen vahdiksi, että naiset halusivat hänen tuovan Andrein mukaan. Joten hän nosti hänet ja vei hänet autoon. Se oli viimeinen kerta, kun heidän perheensä näki Moniquen ja Andreen. Kello 10 sinä iltana Timothy soitti Moniquen äidille ja kysyi, olivatko Monique ja Andre hänen kotonaan. He eivät olleet. Timothy päätti sitten soittaa poliisille ja ilmoitti Moniquen ja Andreen kadonneeksi. Seuraavana aamuna 30. maaliskuuta lenkkeilijä löysi Moniquen täysin pukeutuneen ruumiin metsäisen tien varrelta, noin 30 metrin päässä City Island Roadista lähellä Bronxia. Häntä oli lyöty päähän ja sitten kuristettu kuoliaaksi huivilla. Hänellä oli lukuisia puolustushaavoja, mukaan lukien mustelmia ja murtuneet kynnet. Andresta ei kuitenkaan näkynyt jälkiäkään. Sukeltajat etsivät läheisistä vesistä Andrein ruumista. Mitään ei kuitenkaan löytynyt. Monique oli kuollut, mutta missä Andre oli? Se, että naiset eivät halunneet Moniquen lähtevän heidän mukanaan ilman Andreeta, sai poliisit uskomaan, että Andre oli heidän kohde. Naiset halusivat syystä tai toisesta Andreen, ja kun Monique ei suostunut antamaan häntä, he tappoivat hänet. Poliisit uskovat, että naiset ovat vienneet Andreen ja kasvattaa hänet omana lapsenaan. Poliisit ovat toki myös epäilleet, että Andre on saatettu myydä adoptiorinkiin. Ja kuten mainitsin, on mahdollisuus, että nämä kolme tapausta liittyy toisiinsa. Poliisi
ei ole sulkenut pois sitä vaihtoehtoa. Andre on edelleen kateissa. Nämä kaksi naista, jotka viimeksi nähtiin Andreen ja Moniquen kanssa, ovat tämän tapauksen pääepäilyt. Toinen naisista oli afroamerikkalainen 30-35-vuotias. Hänellä oli aurinkolasit päässä. Toinen nainen oli latinalaisamerikkalainen tai afroamerikkalainen 22-25-vuotias. Hänellä oli pitkät, punaiset tai tuuheat oranssit hiukset. Hänellä oli yllään punainen nahkatakki ja valkoiset housut. Hän oli todennäköisesti se nainen, jonka Monique tunsi koulusta. Kumpaakaan naista ei olla koskaan tunnistettu. Naiset ajoivat kastanjan ruskealla 1988 tai 1989 Pontiac Grand Am Sport Edition -autoa, jossa oli tummennetut ikkunat. Siinä saattoi olla Marylandin rekisterikilvet. Mutta jos nyt puhutaan Christopherin ja Shanen katoamisesta, ne kuitenkin katosi samasta puistosta, joten minä en usko, että Andreen katoaminen liittyy heihin. Toki jos Christopher ja Shane vietiin siksi, että ne myytiin adoptiorinkiin, niin sitten voisin uskoa, että tapaukset liittyy toisiinsa. Rosa tosiaan uskoo, että nämä kaksi lasta, jotka leikkivät poikien kanssa ennen kuin he katosi, niin että heillä on jotain tekemistä heidän katomisen kanssa. Ja siis minä olen täysin samaa mieltä, mutta mä en vaan ymmärrä, että miten poliisi ei ole pystynyt selvittämään, että miten. Toki elettiin eri aikaa. Nykypäivänä voisi olla paljon helpompaa todistaa tämä väite, mutta minua kiinnostaisi tietää, että onko näitä lapsia nyt aikuisiässä puhuteltu ollenkaan, ja muistaako he edes mitään tuosta ajasta. On toki outoa, miten joku, ehkä tuntematon, on saanut nämä lapset uskomaan jotain tai saanut nämä lapset auttamaan, ja se, että kyllä yleensä lapset kertoo vanhemmilleen, jos he ovat kokeneet tai nähneet jotain outoa. Ja jos toinen, eli sisaruksista, toinen ei kerro, niin uskoisin kyllä, että toinen sitten kertoisi. En tiedä, mutta tämä on vaan niin kummallista. Ja sitten se, että miten on mahdollista, että jos nämä kaksi lasta ovat juuri ne samat, jotka oli paikalla, kun molemmat lapset katosivat, niin millä ihmeen todennäköisyydellä ne oli samassa paikassa saman aikaan? Siis ihan uskomatonta. Toki on myös mietitty sitä, että kuuluuko nämä lapset johonkin pedofiilirinkiin, ja ne ovat niin nuoresta iästä saakka aivopestyjä, että siksi ne ei kerro mitään poliiseille. Mutta jos näin on, niin tietysti heidän vanhemmat täytyy olla mukana tässä NS-juonessa. Ja tämä kuulostaa todella epätodennäköiseltä. Jos nämä kaikki kolme lasta olisivat myyty mustalle markkinoille, eli adoptoitavaksi, niin homman nimihän on se, että Amerikoissa tai Amerikassa varsinkin, niin tämä on todella yleistä. Ja siitä ei puhuta tarpeeksi. Moni pariskunta tai vaan toinen, sinkkunainen tai mies, haluaa lapsen. Ja jos he ovat yrittäneet saada lapsen ihan oikealta adoptiotoimistolta, mutta he ovat kieltäytyneet, niin jotkut ovat niin sairaita, että ne yrittää löytää sitten mustasta markkinoista vauvan. Ja se pitää muistaa, että adoptio on todella raskas ja vaikea prosessi. On todella monta asiaa, jota ne katsoo lävitse. Sukuhistoriaa, hakijoiden hakijan historiaa, terveyshistoriaa, hakijan rahallinen tilanne. Ja jos sulla on ollut esimerkiksi aineiden kanssa ongelmia menneisyydessäsi, niin ei sinua sitten hyväksytä. Enkä tarkoita sitten tällä, että se olisi mitenkään hyväksyttävää ostaa lapsi toista kautta. Ei todellakaan, mutta se on fakta, että ihmiset ovat epätoivoisia olentoja. Jotkut menee jopa niin pitkälle. Ja itse asiassa näiden tapausten aikaan
New Yorkin poliisit sai kiinni yhden miehen, joka piti yllä tällaista adoptiorinkiä. Ja hän oli pitänyt tätä yllä yli 2 vuosikymmentä. Tämä rinki maksoi yksinhuoltaja äidille siitä, että synnytyksen jälkeen he antaisivat lapsensa adoptioon. Ja se meni niin, että pariskunta, joka suostuisi maksamaan eniten, saisivat sitten tämän lapsen. Eli periaatteessa se toimi kuten huutokauppa. Mutta koska nämä lapset saatiin periaatteessa äidiltä, niin niitä ei siepattu, joten poliisi on varma, että poikien tapaukset ei liity tähän. Vuonna 1990 yksi poliisi, joka työskenteli näiden tapausten parissa, sanoi, että hän ei usko siihen, että poikien tapaukset liittyy toisiinsa. Hän uskoo, että pojat vietiin erilleen ja he myytiin esimerkiksi jollekin pariskunnalle, joka halusi adoptoida. Toinen poliisi sanoi, että ei ole tarpeeksi todisteita siitä, että on olemassa mitään adoptiorinkiä, joka myisi pelkästään afroamerikkalaisia lapsia, joka on siis ollut yksi teoria. Hän jatkoi ja sanoi, että olisi todella vaikea löytää joku ihminen, joka ensin sieppaisi ja sitten myisi lapsen rahasta. Mutta puhutaan hetki siitä teoriasta, että nämä lapset ovat vieneet henkilöt, jotka halusivat itselleen lapsen ja kasvattaa ne omanaan. Vauvat ovat tosiaan sen ikäisiä, että he eivät muista mitään siitä ajasta, kun he olivat vauvoja. Ja ne pystyy soveltamaan uuteen ympäristöön aika nopeaa. Ja tietysti, jos joku idiootti haluaa viedä lapsen, niin tietysti ne haluaa jonkun nuoren, sillä niitä on helppo kontrolloida ja niille on helppo valehdella. Tämä teoria, että joku veisi pienen vauvan ja kasvattaisi sen omanaan, ei ole kovin epätodennäköistä. Vuonna 2011 nainen nimeltä Carolina White selvitti oman katoamistapauksensa. Hänelle selvisi, että vuonna 1987 nainen, jonka hän uskoi, että oli hänen äiti, oli itse asiassa siepanut hänet synnytysosastolta Harlemista. Hänen sieppaajansa oli siis niin epätoivoinen, että hän varasti lapsen sairaalasta ja esitti, että hän oli tämä lapsen äiti. Ja tämä tieto antoi totta kai Christopherin ja Shanen vanhemmille hieman toivon kipinää, että ehkä he joku päivä saa selville, että heidät on siepattu ja he palaa vielä kotiin. Sitten vielä oudompi tapaus, jos niin voi sanoa. Vuonna 2017 Jacksonvillen sheriffin toimisto selvitti katoamistapauksen, joka oli aika samanlainen kuin Carolina Whiten tapaus. Camilla Mobley oli 8 tunnin ikäinen, kun hänet siepattiin sairaalasta. Hänen sieppaajansa myönsi myöhemmin, että hän oli itse asiassa varastanut Camillan, sillä halusi oman lapsen. Ja koska sieppaaja ei voinut itse saada lapsia, niin hän päätti, että hän sitten varastaa sellaisen. Hän uskotteli itselleen, että Camillalla olisi parempi elämä hänen kanssaan, ja hän oikeasti uskotteli itselleen, että tämä oli hänen elämän tehtävä. Joten tietysti Christopherin ja Shanen vanhemmat ajattelee, että ehkä heidän lasten sieppaajat uskottelivat itselleen, että se oli myös heidän tehtävä viedä nämä lapset, ja ehkä joku päivä myös he löytyy ja palaa kotiin. Rosa ja Allison on antanut DNAtaan geneettiseen tietokantaan, ja he toivoo, että joku päivä, jos pojat esimerkiksi tekevät jonkun rikoksen, tai muuten vaan syystä tai toisesta joutuu tietokantaan, ne saisi hälytyksen tai tiedon, että he ovat kadonneet. Ja kuten tiedämme, DNA on yleistynyt ihan hirveästi viime vuosina, joten voi olla, että on vain ajan kysymys, että koska ne saa matchin.
On toki myös mahdollista, että heidät sieppasi joku sairas ihminen, joka halusi heille pahaa. Ja siis se on myös niin outoa, että miten he molemmat katosivat torstaipäivänä ja melkeinpä samoihin aikoihin. Ja jos kyseessä oli eri sieppaaja, mikä todennäköisyys on, että he molemmat valitsi saman päivän ja melkein saman ajankohdan? Minä toivon, että pojat ovat vieneet joku henkilö tai pariskunta, joka on kasvattanut heidät ominaan. Ja toivon todella, että he ovat saaneet elää hyvää elämää ja ehkä joku päivä he saavat tietää totuuden. National Organization for Missing and Exploited Children ovat tehneet pojista iän etenemiskuvan. Onko tuo oikea sana? Mutta tältä Christopher näyttäisi 34-vuotiaana. Toki nyt hän on muutaman vuoden vanhempi. Ja tältä näyttää Shane 33-vuotiaana. Ja kuten Christopherin tapauksessa, myös hän on nyt muutaman vuoden vanhempi. Tähän päivään asti poikien perhe ei ole luovuttanut. He uskoo edelleen, että pojat palaa vielä joku päivä kotiin heidän luo. Mitä sinä luulet, että pojille on käynyt, ja uskotko, että tälle tarinalle saadaan vielä joskus onnellinen loppu? Kiitos, kun katsoit.